No niin, moista vaan! Onni tässä suoraan Maakista taas täältä Makevuota. Ja mitäs Make kuuluu nyt illasta? Ihan hyvä. No, kukas on golfin kunnanmestari? No, Make itse. niin. Mitäs meillä on ilta mennyt? Oikein hyvin. Niin, oikein Makeen ja kanssa. Ja me ollaan... Tapparan kannattajia. Niin. Joo. Ja mitäs Onni? No onni, kun oikein hyvää tänne ja ihan kaikki on nyt illasta mennyt ihan jees ja tossa just tultiin kaupasta, sitten kohta tossa lähden kotiin ja meillä on tää Vierellä tähtikin. Kukas meillä on tää Vierellä tähtenä? Kimmo. Mitäs Kimmolle kuuluu? Hyvä. Mä oon Rapiolla. No, Kimmolle kuuluu ihan hyvää nyt illasta ja kaikki on mennyt ihan hyvin mulla ja Makella ja Kimmolla on mennyt vähän 50-50 ja nyt me tästä jatketaan iltaa hyvin fiiliksiin ja niin Maken kanssa ja sitten mennäänkin nukkumaan. Vai mitä, Make? Eikö vaan? Joo, kyllä. Juu. Mutta pitäkää kaikki fanit, jotka katsoo mun videoita, niin pitäkää... Onni on mukava kaveri. Juu. Mä oon ihan jees nyt iltaa viettänyt ja kaikki on ok. Ja näin kuvia näin iltasiin, iltapäivä, viikonlopputunnelmiin täältä Makevuota. Vai mitä? Joo, kyllä.